Siinä tuut paska. Open Gangnam Style. Oh my god, bro. Oh hell no, man. What the Sunilan Aaltokodit 2024 on nyt toista kertaa järjestettävä tapahtuma. Meillä oli viime vuonna ensimmäisen kerran tämä tapahtuma, jossa me näytettiin 4 ihan paskaa asuntoa. Tänä vuonna me päätettiin, että me otetaan 2 asuntoa. Me ollaan molemmat arkkitehtejä, niin tietysti ja tultiin katsomaan ja täällä niinku seinät hilseili ja katto, lattiat kupruili ja tämmöistä. Ja katto oli aivan surkea, maali oli tippumaisillaan. Ollaan iloisesti huomattu, että miten paljon oikeastaan ihmisten kodit kiinnostaa. Ja vielä kun on tämmöinen Sunilan tapainen erikoinen arkkitehtuurisesti todella mielenkiintoinen alue, niin ollaan tosi ilahtuneita, että miten paljon tämä ilahduttaa ja kiinnostaa väkeä. Todella hienoa. Kiitos kaikille. Alvar Aalto suunnitteli itselleen ja perheelleen kodin Helsingin Munkkiniemeen ja se valmistui vuonna 1936. Kodin suunnittelussa Aalto piti tärkeänä rakennuksen ihmisläheisyyttä, käytännöllisyyttä ja kodinomaisuutta. Hyvä koti parantaa asukkaidensa elämänlaatua. Kun Da Vinci Resolve esiintyy, silloin merilain kutsukoon. Mä haluan nähdä, kun sä plomaat. Liiga! Täällä jälleen! Moi! Anna mun nos... Hey, wanna listen to some tunes? Sticker, take it. Boom bala eh. You can hold down to the clouds in the air. A boom bala eh. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 On my chest, on my heart, I'm dreaming. Only looking on myself, I'm coming. Oscillate, she can rise to me. Namaste, I'ma stay up. On my chest, on my heart, I'm dreaming. Only looking on myself, I'm running. Oscillate, she can rise to me. 1, 2, 3, bye bye. Joo, niin sopealle semmonen homma, että mä jaksasin näistä naputella sitten saatana. Näin.